Minä tarjoan kaikille. Näin isojen muutosten yhteydessä on yhtiö päättänyt lopettaa sahatavaran tuottamisen ja myynnin. Sahojen aika on jo mennyt. Tämä työttömyys tekee minut hulluksi. Kyllä kaikki järjestyy. Painu helvetti sit. Tähän päättyy iloisen kylämme historia. Tänä iltana otamme yhteyden tuon puoleiseen pohtiaksemme seuraavia kysymyksiä. Keitä me olemme? Mistä tulemme? Liity meihin. Ei kiitos. Ei hätää, etsin huomenna uuden työpaikan. Mutta et sinä osaa kuin sahata. Aina voi oppia uutta. Miten kaunis ja jännittävä paikka tämä maailma onkaan. En vielä tiedäkään. Ei saa vaipua epätoivoon. Minkälainen mies oikein olet? Metsuri.